Jokainen meistä on vähintäänkin leikitellyt ajatuksella, miltä tuntuisi olla rikas ja taitava pankkiryöstäjä. Olla yhden hyvin suunnitellun keikan aivot ja kaiken mentyä nappiin. Paistatella loppuelämä mohitto kädessä Karibian auringon alla meren syleillessä. Tai epäonnistuessasi viettäisit osan elämästäsi telkien takana. Onko rikkauksen eteen otettava riski keikan arvoinen? Pankkiryöstöihin tosin liittyy muitakin motiiveja kuin vain läjäpäin rahaa, sillä olisihan se aika jännittävää. Tässä videossa perehdytään 5 historian suurimpaan pankkikeikkaan. Securitas Depotin ryöstö on käteismäärältään yksi suurimmista pankkiryöstöistä Isossa-Britanniassa. Keikan kohteeksi joutui tunnettu turvallisuusalan yritys nimeltä Securitas, joskin Englannin pankki korvasi rahasumman myöhemmin Securitakselle. Ryöstö alkoi 21. päivä helmikuuta vuonna 2006 Kentin Kreivikunnassa Kaakkois-Englannissa ja kesti useita tunteja. Ryöstö sai alkuunsa, kun poliiseiksi pukeutunut miesjoukko pysäytti pankin johtajan auton valessireneitä apunaan käyttäen. Hyväuskoinen pankin johtaja luuli miehiä poliiseiksi ja noustuaan ryöstäjien autoon, miehet sitoivat pankin johtajan. Rikolliset ajoivat lähellä sijaitsevaan Westmallingiin, jossa he vaihtoivat autonsa valkoiseen pakettiautoon. Samaan aikaan kun pankin johtaja siepattiin, tunkeutuivat toisaalla olevat rikoskumppanit myös pankin johtajan kotiin, jälleen poliiseiksi naamioituneina, ja sieppasivat pankin johtajan vaimon ja tämän 8-vuotiaan pojan. Kidnapatun perheen piina jatkui aina seuraavaan aamuun asti, ja lopullista ryöstöä lähdettiin toteuttamaan 22. päivä helmikuuta. 2 porukkaan jakautuneet ryöstäjät tapasivat läheisellä farmilla, jossa siepatut perheen jäsenet kohtasivat. Miehet pakottivat kaapatun perheen pakettiautoon ja ajoivat heidät pankkiin pitäen aseita perheen jäsenten ohimoilla. Pankin johtaja pakotettiin sisään pankkiin, jossa kommandopipoin ja rynnäkkökiväärein varustautuneet ryöstäjät sitoivat 14 pankin työntekijää ja lukitsevat nämä sekä pankin johtajan perheineen holviin. Ryöstäjät tyhjensivät kaikessa rauhassa pankin, saaden lopulta 92,5 miljoonan dollarin edestä käteistä. Poliisi pidätti jo seuraavana päivänä lukuisia henkilöitä ja vangitsikin nopeasti suuren osan ryöstäjistä, lopulta saaden kiinni kaikki ryöstöön osallistuneet. Tosin, huhujen mukaan, yhden ryöstäjän väitetään viettävän leveää elämää keikasta tulleiden rahojen turvin jossain päin Länsi-Intiaa. Tämän pankkiryöstön suunnitteli italialainen playboy ja kuuluisa rikollinen Valerio Vicci. Heinäkuussa vuonna 1987 toteutetun ryöstön aivoina toiminut Valerio oli yhdistetty jo yli 50 pankkiryöstön hänen elämänsä aikana. Suunnitelma oli yksinkertainen. Vicci oli sopinut ajan pankkiin ja vieraili tallen lokerollaan. Kun lokeroa avattiin, veti hän aseen esiin ja uhkasi pankin työntekijöitä. Mies soitti toisaalla odottavat rikostoverinsa paikalle ja kun ryöstäjillä oli tilanne hallussaan, avasi Vicci rikostovereidensa kanssa niin monta tallen lokeroa kuin suinkin kerkäsi sekä tyhjensi myös pankin holvin. Miehet saivat saaliikseen noin 200 miljoonan dollarin edestä rahaa, koruja ja lukuisia muita arvoesineitä. Ryöstö oli menestys ja pakokin onnistui toistaiseksi. Mies pakeni Etelä-Amerikkaan, mutta kuten sanotaan, ahneella on paskainen loppu ja Valerio jäikin lopulta kiinni omaa tyhmyyttään palattuaan takaisin kotimaahansa noutamaan Ferrariaansa. Ilman typerää päähänpistoa, mies tuskin olisi ikinä joutunut telkien taakse. Tammikuun 20. päivänä vuonna 1976 joukko palestinalaisen vapautusrintamaliikkeen liittolaisia käyttivät raakaa voimaa murtautuakseen Lähi-idässä sijaitsevaan brittien omistamaan pankkiin. Pankkirosvot käyttivät hyväkseen kaupungin mellakkaa ja räjäyttivät sen turvin seinään reiän. Seinä ei sijainnut missä tahansa, vaan itse asiassa pankin viereisessä rakennuksessa.
Rosvot pääsivät sisälle pankkiin katolisen kirkon kautta. Pommien räjähdellessä ja ihmisten mellakoidessa miehet tyhjensivät kaikessa rauhassa pankin kaikesta kullasta. Saalista kertyi yhteensä yli 50 miljoonaa, pääosin kultaa, joskin ryöstäjät ottivat mukaansa myös tukuttain käteistä sekä kalliita koruja ja arvopapereita. Vuonna 1976 ryöstetyn pankin saaliin arvo on noin 210 miljoonaa dollaria, eli noin 200 miljoonaa euroa tänä päivänä. Vuonna 2007 toteutetun pankkikeikan yhteydessä kadonnut taskuraha nimeltä 280 miljoonaa dollaria on pysynyt kateissa tähän päivään asti. Bagdadissa tapahtuneesta pankkiryöstöstä ei valitettavasti juurikaan ole kerrottavaa, ja se herättääkin ainoastaan kysymyksiä eikä suinkaan vastauksia. Keikka toteutettiin äärimmäisen ammattimaisesti. Pankki sulki normaalisti ovensa ja vartijat kytkivät hälytysjärjestelmän päälle. Kun pankin johtaja seuraavana päivänä saapui töihin, oli sisäänkäyntinä toimiva ovi auki. Johtajan astellessa avoimeen pankkiin hän koki uuden yllätyksen. Myös jättimäinen holvin ovi retkotti sepposen selällään ja mitään ei ollut rikottu. Ryöstöstä ei ollut jätetty jälkeäkään. Hämärmiehien mukaan lähti 280 miljoonan dollarin arvoinen saalis, euroissa lähes 250 miljoonaa. Lähes täydellisestä tekotavasta huolimatta epäilykset kohdistuivat erääseen vartijapariin, joka jätti tulematta töihin kyseisenä aamuna. Poliisi pidättikin nopeasti kaksi vartijaa, joilta löytyi vain murto-osa saalista. Irakin sisäministeri tiedottikin myöhemmin asialla olleen vartijapari, jotka olivat töissä pankissa. Irakin poliisi taas uskoo, että Irakin ministeriöllä olisi ollut osuutta pankkiryöstöön, mutta poliisi ei ikinä saanut koottua riittävää todistusaineistoa. Saalis jäi kateisiin. Listan paalupaikan nappasi keikka, jonka ryöstösaalis on kallisarvoisempi kuin kaikkien edellä mainittujen pankkiryöstöjen pikkuhilut yhteensä. Kaiken kukkuraksi ryöstön suoritti yksi mies, eikä hän käyttänyt aseita. Teko tapahtui vuonna 2003, päivää ennen kuin USA alkoi pommittaa Irakia, maaliskuun 18. päivänä vuonna 2003. Lähes miljardi dollaria varastettiin, ja aseiden sijaan pankki ryöstettiin paperilapulla, joka sisälsi Irakin silloisen diktaattorin Saddam Husseinin allekirjoituksen. Saddamin poika Huaisei asteli Irakin keskuspankkiin ja tyhjensi hirmuhallitsijan käskystä pankin täysin. 980 miljoonaa dollaria setelirahaa vaihtoi omistajaa. Rahan nipuissa oli sinetti, joka merkitsi ne suojelurahoiksi. Ryöstö, tai siis suojelurahojen autoon lastaaminen, kesti yli 5 tuntia. Diktaattorin poika vain käytännössä käveli pankkiin sanoen, että mä otan nämä rahat nyt, eikä pankin virkailijoilla tai vartijoilla ollut paljoakaan sanomista, sillä Husseinia pelättiin todella paljon. Tapausta on helppo lähteä spekuloimaan. Yrittikö Saddam pelastaa rahat USA:n armeijan kynsistä vai toisinpäin? Ehkäpä ryöstön takana olikin itse asiassa USA, joka korjasi rahat parempaan talteen, jotteivät ne tuhoutuisi pian suoritettavissa pommi-iskuissa. Ryöstön suorittanut Kuwaisi ammuttiin myöhemmin USA:n armeijan toimesta, ja myös Kuwaisin isä, Saddam Hussein, tuomittiin kuolemaan hirttämällä pitkän pakomatkansa päätteeksi. Irakin entinen diktaattori tuomittiin rikoksista ihmisyyttä vastaan, ja hänet teloitettiin 30. joulukuuta 2006. Kiitos kun katsoit videon, ja nyt jätä kommentteihin, että miten just sä ryöstäisit pankin. Ja mä valkkaan sieltä sit ovelimman idean, ja mikäli 10 000 tykkää tästä videosta, niin mä meen ja toteutan. Vitsi, tai eihän sitä tiedä, se selviää vaan tykkäämällä videosta. Ja niin muuten, Kauhujen talo -video lähestyy, sillä viimein mun Amazonista tilaama tarvike on matkalla Suomeen. Ei siitä vielä sen enempää, että mikä se tarvike on, mutta jenkeistä asti joudun tilaan, kun täällä sitä ei vissiin myydä. Tilaa kanava, niin et missä tulvaa kauan odotettua kauhuspessua, ja seuraa ihmeessä IG:ssä, niin pysyt ajan tasalla. Se on ensi kertaa, moro! Thank you.
Thank you.